pelin pääty rajaa. Ja pallo on maalissa, ja se on Santeri Paltamaa, joka ehti olla kentällä vain 10 sekuntia. Ja pallo on maalissa. Pallo on maalissa. Vain 3 sekuntia ennen loppua murtuu kadyn. Heikon laukauksen aikaan Toivola poimii Marjan. Ja pallo on maalissa. Vieska Futsal saa 2-1 siellä. Samuel Vuotkalaa. Hyvin tulee Seikkala. Ja pallo on nuotassa. Nyt saa Vieska Futsal melkoisen boostin päälistä. Pöyliö, ja pääseekö laittamaan tyhjiin? Pääsee. Olli Pöyliö, ja tilanne 1-4.